hei! Tervetuloa takaisin. Mä kuulemma saan nyt Tepiltä jotain. Missu on luvannut välittää Tepiltä mulle jotain. Kiitos. Huuhdetaan ihan punastun täällä. Mutta hei, niin kuin on luvattu, niin kädenvääntö haaste lähtee käyntiin. Muistakaa aina keskiviikkoisin haaste. Tiistaihin saatte äänestää tai ehdottaa, mikä tämä haaste tulee olemaan. Ja nyt ensimmäisenä keskiviikkona Nellinmajan historiassa pistetään kädenvääntö käyntiin. Mä tuun niin häviämään nyt tänään, mutta häviin. Toisaalta en mä tiedä. Kato. Hirveä! No joo. En mä tiedä, mut siis nyt tehdään tää nyt pois alta, ettei muuta. No niin, mitkä on viralliset säännöt? Säännöt on ne, että kyynärpää ei saa nousta ylös, ei saa olla siis näin, vaan pitää olla koko ajan pöydässä. Ja sinä vedät tonne ja minä vedän tuonne päin. Pieni hetki kuulemma menee. Mitä me nyt sitten tehdään? Musiikki soimaan. Sieltä pistetään nyt rocki soimaan. Joo. No niin. Lähtee. Nyt.